Tuu seuraamaan meidän ensimmäistä ostosesittelyä, kun tilattiin Temun nettikaupasta. Aika hieno homma. Paketti tuli viikossa ja arvo ehkä noin 40-50 €. Tää maksoi eniten. Täällä on semmonen kuvauskangas. Se oli 10, mut muut alle eurosta 2 €. No niin. Oh my god. Tää on niin siisti. Kato nyt. Teline. Ensimmäinen ostos, minkä mä valitsin heti, on tällaiset hommelit, jotka on tosi hienot. Nämä siis letit, jotka on liian hienot. Ja sitten ihana panta. Mau. Tämmönen hieno pullo. Juomapulloja tarvii aina. Sitten oli tämmönen ihana sivelinteline. Wow. Siinä totta kai siveltimet. Totta kai. Tää oli floppi, mikä ikinä onkaan. Sitten oli tämmönen vaaleanpunainen huulikiille, joka tuoksui aivan hirvielle tai hyvälle, en tiedä. Ehkä se oli jotain pähkinää. Niin, pähkinää. Vuoro. Niin nämä oli sellaiset, jos haluaa, että sun Täällä oli tämmönen kulmakynä. Wow, tulee täydellistä korvaa. Siis, eli nää laitetaan kulmiin. Tämmönen huikea paletti. Ja mä toivon, että nämä on pysyviä. Mutta mitäs kökköä. Lähtee pois. Kokeilepa. Aika. Tarvii liiman. Varisee. Ei hyvä. Sitten se oli valtavasti kynsiä ja mä oon intohimoinen kynsien käyttäjä. Tämmöiset pinkit, todella pitkät, siniset, vähän liian pitkät ja sitten huhtikuun ysäreihin. On huikeet. Ja täällä tuli tämmönen kajaali. Tämmösen mä oon tilannut Vissiltä joskus 10 vuotta sitten ja mä edelleen riivin sieltä palasia. Toivottavasti tää on yhtä huikea kuin edeltävä. Tää on tämmönen pitkä puikko. Ja en mitään mustaa kajaalia ole löytänyt niin intensiivistä kuin tämä sävy. Kokeillaan. Ja tää pyssyy kuin tauti. Tää ei lähde koko päivä. Ei lähde ikinä. Kato. Melkein. Ihan pikimustat. Täydellinen. Okei. Ja mitä sieltä tulee? Jotain kääriä. Nääkin on ysärifesteille. Niin huhtikuussa. Ehkä ne on säärystimet. Mahtuuko nää äitille? Ehkä. Mahtuu. Mahtuu. Aika huikeet. Näitä voisi olla melkein 2 tälleen. Jes, ihanat. Oikeesti 1000 pompulaa. Oikeesti eurolla. Mieti. Nää oli vielä lopuksi ihan vimppana. Tällaiset valot. Tää siis tosi pieni. Joo, on. Seinän vierusta on jo otettu. Wow. Kiitos kun katsoit meidän ensimmäisen videon. Mutta jos sä tilaat tätä kanavaa ja laita peukkuja, niin mörkö tulee syömään sun jalat. Muumien mörkö.